Noniin, terve Mari Vaara. Nyt ollaan täällä kesäkuun loppu ja uusi vaellus lähtee. Ja tällä kertaa kaveri Hannu-Pekkakin lähdössä reissuun. Ja katsotaan nyt minne päin mennään. Varmaan tonne Jaurujoelle ja sitten Vongova suuntaan, mutta aika avoinna, että minkälainen kiekka. Jotain paikkoja on tiedossa, missä käydään, mutta se on ainakin varmaa, että vältellään varmaan suurimmilta osin noita tupia, koska täällä on sitä noroa ollut, niin ei uskalla riskeerata. Ja hyttysiä on ihan tosi paljon. Oli vähän hankalaa tuossa pakkailla kamoja, mutta täällä ollaan nyt ja kohta lähdetään. Tie oli ihan Kokemus. Tie oli kokemus. Sitä paljon kysellään tuolla somessa, että mikä on Marivaaran tien kunto, mutta oli vähän jännitystä ja ehkä siinä olisi voinut fiksumpi jättää auto vähän kauemmas, mutta me taisteltiin loppuun asti. Kääntöpaikalla oli. Kyllä. Mutta me lähdetään liikkeelle, jutellaan tuossa myöhemmin vähän lisää. Joo, näin tehdään. Täällä lähestytään Irtones-Ahtia tässä. Aika raju meno. On aivan tosi paljon hyttysiä. Ei ole kyllä tämmöistä oikein tullut nähtyäkään. Joo, niitä riittää kyllä. Eka 2 tuntia. Joo. Aikamoista menoa kyllä hyttysten kanssa. Tuntuu, että se on elävältä. Ja sitten vähän ripotellut vettä, niin tässä ei ole oikein kuvailtukaan hirveästi, vaan paettu hyttysiä. Nyt pysähdyttiin ensimmäinen tauko. Mutta ihan hyvä tempo. Joo, ja hyvää niin kuin maastoon. Pari vähän hitaampaa pätkää. Muuten tulee. Joo, pääsee reippaasti kävelemään. Vähän märkäähän tuo on välillä, mutta ihan kuljettavissa tämä pätkä kuitenkin. Vähän yksitoikkoinen toki. Tästä se kehittyy. No niin, mehän piettiin taukoa yllättävän lähellä. Tän nimi taisi olla Irtones-Ahtin kammi, jostain netistä lui. Tää on siis tämmönen vanha, olikohan tää poromiesten joku vanha kamminköppänä täällä Suonlaajalla. Vähän näyttää ehkä tuohon suohon uponneelta, mutta jotakin videota mä oon tästä nähnyt, niin ei ehkä enää kovinkaan ehkä yöpymiskunnossa, mutta sellainen. Otetaanko sisään? Korvetaan se. Joo. Siinä on vähän tulipaikan jäänteet ja jotakin alustaakin löytyy, mutta ehkä ihan houkuttelisi yöpymään kuitenkaan. Vai mitä sanot? Joo, vähän erilainen paikka. Ehkä semmonen rankimman sateen suoja saattaisi ollakin.
Täällä me painetaan menemään. Irrottiin äsken tuosta poroajalta tuolla ja lähdetään tonne Jaurujoen rantaa etsimään. Ja katsotaan sieltä jostain sitten leiripaikkaa meille. Aika raju päivä. Hyttysiä on ollut tosiaan aivan todella paljon ja sitten on vähän väliä ripotellut vettä ja onhan tämä tosiaan aika mielenkiintoinen reitti. Tai siis yksitoikkonen ja ei mikään mieltä ylentäviä liikkua. Mutta sitten taas kääntöpuolena täältä pääsee niin nopeasti tänne tuntureille, että on se plussat. Ja se palkittaa sitten huomenna, kun ollaankin tuolla ytimessä. Mut joo, kello on 12:30 ja alkaa olla miehet vähän piipussa pitkän ajomatkan jälkeen. Ja sitten tämä talssiminen vielä tähän, niin kaivataan jo leiripaikkaa, mutta kohta ollaan siellä. No niin. Eilen siis lähdettiin Marivaarasta, se tulee tähän tän Morottajavuotson ja Äimivuotson maan tänne eteläpuolelle. Me mentiin täältä ja valittiin tämä puoli, mentiin tätä poroajan reunusta ja sitten tuolla oli se irtonaisahtin kammi. Sitten edettiin täältä. Ja jossain täällä me ehkä vähän ahnehittiin ja lähdettiin pikkusen liian aikaisin täältä. Ehkä jos tänne Siularuoktuun haluaa tulla, niin kannattaa jatkaa vähän pidemmälle ja tulla tuosta. Me täällä jouttiin tänne vähän liian lähelle Jaurua ja se oli aika jyrkkä tässä tää ja vähän hankala kulkunen. Nyt ollaan siis täällä ja vaikka ollaan tuvalla, niin ei käyty tuvassa sisällä eikä käytetty puuseetä ja noromielessä siis, niin tultiin tähän tasanteelle sitten yöksi ja tässä oli ihan hyvä nukkua. Nyt sitten näyttää siltä, että lähdetään jatkaa sitten vähän tänne itään ja sitten noustaan jostain täältä, katsotaan mistä löytyy hyvä reitti, niin lähdetään tänne kohti tuntureita. Näyttäisi vähän ajatuksena, että ehkä tuolla Vongoivan räystäillä pitää taas käydä ja ehkä Vongoivalla ja Vongoivan kammiakin voisi käydä katsoa, mutta ei ole mitään varmaa vielä tässä. Katsotaan miten päivä etenee. Todennäköisesti tänään vähän rennompi päivä, sen verran myöhään meni eilen, että ehkä otetaan vähän rennommin tänään. Leiri. Joo. Ketään ei ole tosiaan näkynyt tässä eilen, eikä tänä aamuna, eikä tuossa tuvalla ketään ollut. Että saa nähdä minkä verran täällä on kulkijaa sitten. On tää vähän jännä tilanne tän noron kanssa, että eihän me yhtään tietää, onko täällä esimerkiksi Siulalla ollut ketään, jolla oiretta ollut, mutta ei tosiaan haluttu ottaa mitään riskiä näin alkureissusta ainakaan, että saatais mikään pöpö. Ja veden suodatin meillä matkassa myöskin. Pitää nyt vaan olla käyttämättä noita tupia kuitenkin varmuuden vuoksi. Vaikka eilen olisi kyllä vähän mieli tehnyt, kun oli kamppeet märät ja
olisi tehnyt mieli laittaa kaminaan tulet ja kuivattaa kamat siellä. Molemmilla kengät vähän märkänä niin. Mut joo. Toivottavasti ei kuitenkaan johda siihen, että jos ei noita puuseita kukaan käytä, niin sitten on vessapaperitöllereitä vähän joka mättäällä. Että me ainakin tehdään niin, että käydään kauempana ja omat jätäykset peitellään hyvin, niin ei tule sitä ongelmaa. Se on 190 metriä takana, niin kumpaan sun? 190 metriä takana ja nytkö on ongelma? Kumpaan sun? Minä luotan sinuun. Mennään tuonne ylös. Kannattiko ulos? Katot. Täällä menee ihan polun tynkin. Niin sä et oo, Hannu-Pekka, tämmöstä Lappireissua juuri tehnyt aikaisemmin. Ei oo tullut tehtyä. On kyllä viimeisen päällä. Setti täytyy sanoa, että ollut jo kaikenmoista matkan varrella, mutta on kyllä hieno. Vaikka matka on vielä aika aluillaan. Juu. Me ollaan täällä Vongoivan männikköjen kupeessa ja otettiin tosta vähän kompassisuunnalla, niin mennään tonne Vongoivan räystään jonnekin kupeeseen siihen. Varmaan tehdään lounas siellä. Nyt oli pikku suklaatauko. Komia mettä. Joka suuntaan vähän samannäköistä. Vähän jos jättää rinkaa ja yrittää löytää siihen takas, niin siinä on haastetta. Ei tehdä sitä. Ei tehdä. Se on komea puu se. Taitaa olla siulapää tuolla. Me täällä vatsat täynnä noustaan kohti Vongoivaa ja Vongoivan räystästä. Edelleen pohditaan, että kuinka pian jätetään leiri. Vai mennäänkö vielä vähän pohjoiseen ennen kuin leiri. Mutta ei ole oikeastaan mitään väliä. Täällä on niin hienoa nyt, että melkein mihin vaan, missä löytyy hyvä leiriytymispaikka. Keli on tosi hyvä. Jopa vähän liian kuuma, en tiedä asteita. Täällä siis mikään helle on, mutta lämmin on varsinkin kun noita nousuja tekee tossa. Hiki tulee pintaan. Kohta pitäisi näkyä räystäänkin tuolla. Näkyy tuolla jo vähän aikaisemmin. Siellä mä olin silloin 2 vuotta sitten, kun lähdin Kemihaarasta. Siitäkin löytyy se video. Mutta nyt ajatuksena, että näytetään nyt tolle
Hoopillekin se paikka. Kun kerran näissä maisemissa olla. Se on hienoa maista. Joo. Aika hieno leiripaikka löydettiin. Niin teltta tuohon ja tuolla takana näkyy Siulapää taitaa näkyä ja Vongovan räystästä tulee sitten tonne. Tehtiin tosiaan tämmönen aika paljon lyhyempi päivä tänään, että tähän ei tullut 6 kilsaa siitä Siulan ruoktulta. Mutta lähdetään tässä vielä kyllä käveleskelemään, koska ei kello ole kuin 4:30. Käydään tuolla ainakin räystäällä ja katsotaan nyt käydäänkö muuallakin. Oli molemmista miehistä kyllä puhti aika pois. Eilinen oli aika tiukka ja nytkin meinataan jumittua tuohon telttaan. Kahvit keiteltiin tossa ja tämmöstä, mutta on aika hienoa olla täällä. On kyllä hienot maisemat, hienolla paikalla leiriä. Sääkin on aika hyvä. Tässä on itse asiassa aika lämmin. Takki on vaan sen takia päällä, että hyttystä on aika paljon. Mutta katsotaan mitä tässä vielä keksitään. Kylläpä on tuulista. Tuolla on Vongoiva. Räystää tuntumassa ollaan. Leiri on tuolla päin. On todella tuulista. Istun tässä samassa tuulensuojakolossa kuin silloin aika lailla tasan 2 vuotta sitten. Vongovan räystäs täällä. Miten menee? Ja jees. Aika hienot maisemat. Ei oo tämmösiäkään tullut näin. Kylläpä oli tuuli tuossa. Nyt jotenkin tyyntyi, kun tuli tähän ylemmäs. Tuossa on tuo tämän nyppylän korkein kohta. Voidaan vielä ihmettelee sitä. Sieltä näkyy jo Venäjän puolen tuntureita tuolta.
No niin. Se on ollut vähän laiska vaelluspäivä periaatteessa meillä tänään. Reittinä tosiaan näin, että tuosta Siulalta lähdettiin, tuossa ylitettiin tuo joki ja sitten lähdettiin täältä menemään pohjoista kohti täällä. Täällä oli, sit kun pääsi tarpeeksi ylös, niin täällä oli aika helppokulkuista mäntymettää tuolla mitä mentiin. Ja sitten me tultiin lopulta tämän joen varteen tässä. Siinä otettiin lounas ja sitten nyt ollaan leirissä aika lailla tossa. Eli rinkat selässä ei tullut kuin 6 kilsaa meillä kellon mukaan marssia. Ja sitten sen jälkeen oli pienet päiväunet ja sitten me käytiin täällä Vongoivan räystäillä tässä. Taitaa se lukeekin siellä jossain kartan mutkassa, mutta täällä käytiin hetki pyörimässä. Oli oikein komeen näköistä, mutta kova tuuli. Ja nyt ollaan sitten aika aikaisin tässä pistämässä nukkumaan. Kello on 9 ja on syöty hyvin tässä ja ihmetelty, mutta ihan hyvä tämmönen vähän rennompi. Eikö vaan? Kyllä. Toimii muuten hyvin tämmönen 4 hengen teltta. Näin 2 hengen telttanakin, niin tässä molemmilla on oma makkari, kun välissä on rinkat tossa ja tähän mahtuu hyvin. Tähän mahtuu koko perhekin, lasten kanssa on tätä käytetty, niin tää on ihan hyvä ratkaisu, ihan toimiva. Sitten tuossa on tuo salongin puoli tuossa vielä aika tilaava. Salongin puoli näyttää täältä, eli eteistila on aika kattavan kokoinen. Siinä pystyy kokkailemaankin, jos sataa vaikka vettä. No niin, aamu taas liikkeellä. Tänne jää hieno leiripaikka Vongoivan räystään lähellä ja lähdetään taas liikkeelle ja nyt päätettiin, että lähdetään vähän tonne idän suuntaan kuitenkin, vaikka tuolla aika sumuisen näköistä tuolla ylhäällä ei kuitenkaan pitäisi sataa, niin lähdetään tosta menemään Vongoivan kupeesta. Lähdetään tosta menemään Vongoivan kupeesta ja nostaa yli tonne
Pirravatselmaa kohti ja sitten kohti itärajaa sinne varmaan tullaan rajavyöhykkeelle asti. Se on nyt niinku suunnitelma ja sitten katsotaan mitä sen jälkeen tapahtuu. Nyt oli alla tosi hyvät yöunet, jos aikaisemmat jäi vähän vähemmälle, niin nyt jaksaa. Se oli hyvä ratkaisu, ettei nyt höngitty sen enempää sitten eilen. Mutta joo, tuolla näkyy vähän sumusta tuolla ylhäällä. Saa nähdä minkälaista se siellä on. Minä kattelen. Kyllähän sieltä sitten nopeasti pääsee alaskin. Mutta on hienoa seutua. Mahtavaa olla täällä. Hyvin menee edelleen. Onpa hienoa täällä ylhäällä. Kerta kaikkiaan. Vaikka on sumusta, niin hieno meininki. Tuon mötkäleen toisella puolella on Vongavan räystäs tonne etelään. Ja sitten tämä tässä takana on sitten Vongoiva tunturi. Sinne ei nyt tällä kertaa lähdetty huipulle. Nyt siellä on ainakin niin sumusta, että tuskin näkiskään paljon. Kylmähän täällä on, mutta periaatteessa ihan hyvä sää kulkea. Vähän sormia palelee, mutta muuten hyvä. Siellä hoopi painaa kohti Pirravatselmaa. Se taitaa olla tuo oikeanpuoleinen kivimötkäle tuossa. Mennään tosta sen vasemmalta puolelta tosta matalimmasta kohdasta yli. Ei pitäisi olla paharasti. Täällä mennään alaspäin aika jyrkkää seinämää täällä vaivaiskoivikossa. Ja tullaan tähän metän reunaan varmaan. Se jokikin pitäisi varmaan kohta näkyä. Olikohan Iso Oja nimeltä.
Eikö se ole lounaan paikka? Se on lounaan. On kyllä hienot maisemat. Tästä pääsee aika hyvin yli tossa. Niin. Mennään lounaan jälkeen sitten yli ja lähtään sitten jatkaan. Hetkinen, mennäänkö me kaakkoon vai vähän jopa itään? Syödään ensin. No niin, vatat täynnä noustiin tähän Iso-Ojan itäpuolelle. Tästä löytyy poroaita, niin tää on suunnistuksen kannalta hyvä maanmerkki. Nyt seurataan tätä vähän matkaa, niin pitäisi löytyä portti tuossa aijassa ja siitä pääsee sitten itäänpäin. Mennään sinne. Siellä olisi presidentin kurukin siellä idässä, niin pohdittiin, että käydäänkö katsomassa vai jäänkö johonkin välille. Mutta katsotaan miten etenee hommat. Tätä seutua muistaakseni kattelin jonkun toisen retkeilijä videoilta ja vähän näitä reittivinkkejä, mutta muisti on niin hatara, ettei kaikkea muista. Se taisi olla se kanavan nimi Lynx Tavastiai. Niin. Hänen videoa joskus kattelin. Terveisiä vaan, jos satut katsomaan tätä. Joku on tehnyt rampin tästä. Voi sitten ajaa mopolla. No. Tultiin tällaiselle paikalle, missä puuta on mennyt aika rajusti nurin. Ollut aika raju tuuli, jos nämä on samassa myrskyssä kaatunut. Todennäköisesti on. Suurin osa. No niin. Aletaan olla presidentin kuru suulla tässä. Saapa nähdä minkälaista näkymää täältä tulee. Muistelen jostain videolta, että tätä ei ole mikään helppo kuvata, koska on kuitenkin aika puisto tänne ylös asti. Ja se jo päätettiin, että ei lähdetä tuonne pohjalle kyllä sitten kävelemään. Mutta mä oon ollut monesti mielessä, että täällä pitäisi käydä katsomassa joka tapauksessa. Tää on aika vaikea tavoitettava paikka. Sen verran kaukana kaikesta. Joo. Oli ihan hieno paikka. En tiedä miten tuolla pohjalla pystyykö siellä
kävelemään, kulkemaan, mutta kuin kallioinen ja puustoa tosiaan on sen verran, että vähän vaikea kuvata, mutta nyt on käyty Pressankurussakin. Ja nyt jatkamme taas etelän suuntaan. Lähdettäisikö me sitten tavoittelemaan Peuraselkää jonnekin sen lähimaastoon, jos sitten laittaisi leirin pystyyn. Tätä voi sanoa jo helppokulkuiseksi. Joo, tää ei ole oikein pehmeätäkään. Aika kovaa pohjaa. Joo. Nonni, Kyllä. Hetki. Vai? noin vaan. Hetki sitten tultiin Peuraselkään ja nyt tässä keitellään kahvit ja aletaan leirin pystyttämiseen. Meillä olisi pieni houkutus mennä tuohon kämppään, mutta päätettiin silloin alkureissusta, että vältellään nyt, koska onhan siinä se pieni mahdollisuus. Että jos tuossa nyt olisi joku noropotilas majaillut, niin tarttu sitten, mutta onhan niissä tartunnoista jo aikaa, mutta mikäs siinä, meillä on hyvä teltta, niin voi ihan hyvin olla siellä. Mä kiehukin jo. Mutta hieno päivä, eikö vaan? On tosi vaihteleva maasto on ollut päivällä, että on kyllä ollut upeata. Ensin noustiin pikkusen ja sitten tosiaan laskettiin. Sitten on ollut kaikenlaista kangasmettää ja sitten oli semmoinen hyvinkin erikoisen näköinen, missä vähän kaikki oli kuollut pystyyn. Joo, aloitettiin tuntureilta sieltä Pongoiva ohi mentiin ja sitten tultiin sinne Iso-Ojalle ja Mäntymetät ja Presidentin kuru ja sitten tänne. Onpa jotenkin jännä fiilis olla täällä 2 vuotta sitten viimeksi. Mutta nyt sitten illan viettoa, eikö vaan? Joo. Siinä olisi kahvit. Vähän köyhä. Näin. Elikkäs tänään lähti päivä liikkeelle täältä Vongovan räystää vierustalta ja sitten noustiin tästä Vongovan kupeeseen. Mentiin täältä ja sitten Pirravatselma pohjoispuolelta mentiin tästä. Tässä oli aika kivikkoinen kohta, vähän hankala, mutta ihan kuljettavissa ja sitten se vaihtui tässä aika nopeasti semmoiseen vaivaiskoivikkoon ja päästiin tänne Iso-Ojan varteen sitten, mistä mentiin yli. Sitten jos katsotaan tältä toiselta kartalta, missä näkyy riittävästi tänne itään, niin oltiin siis täällä ja sitten me lähdettiin löytämään tämä poroaita tästä ja tuolta portista sitten läpi. Seurailtiin tätä poroaitaa hetki ja sitten toinen ylitys oli sitten täällä main ja sitten käytiin Presidentin kurua kattelemassa. Ei menty sitä kovin pitkälle jonnekin tänne ja sitten tästä suunnistettiin sitten etelää kohti. Jossain täällä mentiin taas sitten ylitys ja sitten lopulta tänne Peuraselälle. Aika monipuolinen päivä ja nopeasti vaihtui maiseman niin kuin tunturista sitten metsään ja vaikka minne. Tästä on hyvä jatkaa. Näin se tämäkin hieno päivä päättyy tänne
Peuraselän tuvan lähettyville. Oli kyllä hieno päivä. Notskilla istuttiin vielä ja syötiin ja nyt vetäydytään telttaan nukkumaan. Ei muuta kuin hyvää yötä ja huomiseen päivään. Kyllä tosi epä. Oli semmonen wake up call. Päivä on taas lähtenyt liikkeelle. Ollaan tultu varmaan vajaa kilsa tuosta Peuraselältä ja kello on 11:30. Otettiin rauhalliset aamutoimet ja aamupalat ja istuttiin vielä nuotiolla siinä hetki. Ja nyt kävelään tosiaan Tahvon tupaa kohti ja vaikka nyt välttämättä niitä tuvan muita palveluita käytetään, niin kyllä me ehkä nyt sitten saunaan kuitenkin mennään, että ehkä se noroaika on jo ohi toivottavasti näin, että onhan niistä aika pitkä aika niistä ilmoituksista. Ketään me ei olla nähty tällä reissulla. Se on kyllä ollut jännä juttu, että olisi luullut, että joku tulee vastaan. Tietenkin ollaan menty myös tuolla poluttomilla maastoilla ja ollaan täällä aika kaukana siitä ruuhkaisimmasta alueesta. Mutta ketään ei ole tullut. Mutta katsotaanpa onko Tahvolla. Se nyt on tietenkin suosittu paikka, niin onko siellä sitten jo muitakin. Hienoa on. Oli jotenkin itselle tosi hieno päästä uudelleen tuohon Peuraselälle. 2 vuotta sitten siinä olin yönkin silloin tullessa ja se jäi jotenkin mieleen se paikka, että kaukana kaikesta ja jotenkin tosi tunnelmallinen paikka. Maasto muuttui taas nopeasti. 6 mettää ja koivikkoa seassa. No joku löytänyt vähän parantaa. Mä en ottanut aikaisemmin näillä videoilla niin juuri noista varusteista puhua, mutta tuli mieleen sanoa muutama juttu. Ehkä niin kuin yleisesti mä ajattelen sillä lailla, että kaiken ei tarvi olla
mitään priimaa, että varsinkin jos on niinku aloitteleva retkeilijä, niin minun mielestä ei tarvitse kyllä kaikkea heti sitten kalleinta ostaa, että peruskamatkin riittää. Toki sitten jos jotakin päivittää, niin se voi helpottaa siinä painossa aika paljon ja toki niinku käyttömukavuudessa, mutta aikanaan sitä on itsekin aika yksinkertaisissa verkkareissa ja lenkkareilla täällä mennyt silloin lapsena, kun täällä aloitti käymään. Vähitellen jos päivittää, niin mä oon itsekin tehnyt, että vähitellen sitten päivitellyt jotakin. Tuo teltta, tai no mulla on 2 telttaa, tuo iso 4 hengen teltta ja sitten se pienempi on sitten se on niinku pieni 2 hengen teltta ja iso 1 hengen teltta. Kumpikaan teltta ei ole keveimmästä päästä, mutta ei kyllä raskaimmastakaan. Ja mä arvostan niissä sitä, että on vähän sitä tilaa, että saa sitten rinkkaakin siihen halutessaan viereen. Ja sillä lailla ne on palvellut ihan hyvin. Ja sitten nukkumisesta muuten niin aika pitkään meni ihan jollakin vanhalla perusmakuupussilla ja tommosella rullattavalla retkipatjalla, mutta niitä mä vähitellen sitten päivittelin vähän parempi, että on ilmatäytteinen patja ja sitten tuo vähän parempi makuupussi. Ja sitten muuten niin keitin on mulla tommonen ihan asiassa ajava, mutta siihen on ehkä ihan täysin tyytyväinen, että pikkusen houkuttaisi ostaa joku sellainen vielä kompaktimpi tapaus, mutta en ole sitä ajatusta vielä vienyt kovin pitkälle, että minkälaisen mä haluan. Tuo toisaalta toimii ihan hyvin ja se kattilasetti on hyvä ja kevyt. Voi tarvittaessa ottaa vain sen pienemmän tai sitten se isomman tai molemmat. Mitähän sitä muuta. Vaatteissakin niin niitähän on monenlaisia. Ei ole pakko olla niin viimeisen päälle vaellushousut tai muut. Kengät nyt on toki tärkeä, ettei rakkoja tulisi tai muuta. Mä oon tykännyt näillä vaelluskengillä kävellä. Monethan käyttää myös niitä polkujuoksulenkkareita esimerkiksi, mutta en ole vielä siihen lähtenyt. Mä niin tykkään näistä, kun ei ole koskaan tullut rakkoa. Tokihan ne on painavammat kuin semmoset polkujuoksulenkkarit. Mutta niin, rinkkakin on ihan tärkeä kapistus. Se jollain lailla istuu. Tämänkin mä päivitin silloin muutama vuosi sitten. Tuo mun vanha on nyt tuossa HP:lla lainassa. Sekin on toisaalta ihan hyvä ollut, että ei ollut mikään pakko päivittää. Joku vetoketju siinä vähän prakaa ja kaikkea sellaista, mutta ihan toimiva peli sekin. Semmoista ehkä varusteista. Niin no vielä jos sanoo sen, että tämä kuvaaminen, niin nyt päivitin tämä Osmo Pocket 3. Vähän, en ole vielä täysin sinut tämän kanssa, että välillä tämän kohdistuksen kanssa on vähän haastavaa ja tällä lailla, mutta hyvää kuvaa täällä tulee. Ja sitten on vanha GoPro kyllä myös matkassa ja puhelimellakin saa kuvaa, jos haluaa kuvata. Mutta en halua semmoista isoa järjestelmäkameraa tai mitään sellaista ottaa. Siinäpä varusteista.
metsäpaloalue. Täällä on jossain vaiheessa ollut aika iso metsäpalo. En nyt muista kuinka kauan siitä aikaa, mutta jonkin verran. Ai että, nyt on kyllä hyvä fiilis. Tahvontupa. Fiilis aivan tapissa. Itikoita. Itikoita on, mutta aivan mahtavaa olla täällä taas. Hei. Kyllä. Moi vaan. Käytiin tuolla ylempänä laittaa viestiä kotiin ja nyt aletaan puitten tekoon ja sitten saunan lämmitys. Saunassa päätettiin käydä nyt, kun kerran täällä ollaan. Aha. Tupakat löydy. Oh. Ui, ai. Oho. Sitten vaan vedetään kiri. Tämä oli sen verran yksinkertainen reitti, että näytetään se ihan tästä. Eli aamulla oltiin Peuraselällä ja sitten polkua pitkin tästä jokea pitkin Tahvontuvalle. Ei sen kummempaa. Pikkulenkki tässä ylhäällä käytiin laittaa viestiä kotiin. Ja sitten huomenna todennäköisesti me mennään ensin Siulalle takaisin ja sitten siitä lähdetään kohti Marivaaraa. Toinen vaihtoehtohan tässä olisi palata pikkusen takaisin ja mennä sitten täältä, mutta mietittiin sitä, että täältä saa sitten Siulalta vettä. Ja siinä voitaisiin varmaan lounas jo tehdä, vaikka siihen on lyhyt matka, niin siksi ehkä sillä lailla. Mutta tämän yön jälkeen joka tapauksessa ollaan vielä yksi yö maastossa, että ollaan sitten joko auton vieressä tai sitten jossain tuolla matkan varrella. Siellä irtonaisaltin kohdalla ehkä on joku, mistä saisi vettä tai sitten kannetaan mukaan. Mutta tämmönen suunnitelma.
Tänne päättyy tämäkin hieno päivä. Saunottiin oikein huolella. Parisen tuntia. Nyt tehdään vielä iltaruoka. Kello on about 8 ja oli aika tämmönen lepposa päivä. 7,5 kilsaa varmaan tultiin. Sitä luokkaa se taitaa olla Peuraselässä tähän ja sit vaan oltiin tässä. Keiteltiin kahvia ja saunottiin ja nyt vielä iltaruot ja sitten nukkumaan. Aivan täydellinen tämmönen auringonpaiste tuli vielä tähän iltaan ja nyt on hyvä pistää sitten kohta nukkua. Ope, mitä touhuat? Syön. Vähän se selkeä jummissa. On vähän mielenkiintoinen. 4. päivä. Ei täällä paljon liikennettä ole ollut. Vieraskirjan perusteella niin toissapäivänä on käynyt huolto ja sitä ennen on useampi päivä. On tietenkin eri asia, onko kaikki käynyt tuolla tuvan sisällä, niin kuin mekään ei käyty. Että jos on oltu vaan tässä pihassa. Mutta vieläkään ei ole ketään näin. Kohta matka jatkuu. Noniin, sitten vaan morot Tahvon tuvalle. No niin, täällä on tällainen. Tämä on näkynyt joillain muillakin retkeilijöiden videoilla ja tää on tässä Tahvon ja Siulan Ruoktun välissä. Joku vanha kamina. Tässä on kun tullaan Vongovajoelle, niin mä luin jostain netistä, että tässä on aikanaan ollut niinku tupa vai oliko peräti parikin rakennelmaa tässä jossain. Niin olisiko tästä siitä peräsi? Jännä, että se on tässä niinku ympärillä ei näy mitään rakennuksen jäänteitä, että en tiedä missä se tarkalleen oli tai muista. Mutta ehkä se on siitä peräsi. Netistä löytyi semmonen sivusto, missä oli merkattu näitä vanhojakin jäänteitä niin se on jossain täällä. Mutta eipä me nyt varmaan mitään pölkynpalasia lähdetä tästä etsimään. Täällä se jossain on.
Aika vaaralliset nämä portaat näin sateella ja mä oon muutamasta paikasta vähän romahtanutkin. Mut joo, eipä näy liikettä täälläkään. Käykö meidän reissussa niin, ettei tule yhtään ihmistä vastaan? No niin, takaisin Siulalla. Kun reissu alkaa olla hieman loppupuolella, niin päätettiin, että mennään ihan tupaan tekemään ruokaa. Kyllähän se voittaa. Mutta se on hyvä. On erinomainen. Kyllä tuonne kermapasta vaan aika suun myötäinen. Joo. Toimii aika hyvin. Joo. Voisin miettiä, että miksi mä laitan näitä. Takaisin poroajan tuntumassa täällä ja ei se tuostakaan mikään helppo oo tulla. Tai no on kohtuullinen, ei mikään helppokulkuisi maasto, vähän semmoista polveilevaa ja märkää välillä, mutta kello mukaan alle 2 kilsaa tähän ajalle, kun tuli suoraan etelään. Huomattavasti parempi kuin se, mitä kautta tultiin silloin tullessa. Liian aikaisin lähdettiin tulemaan, niin tämä on paljon parempi. Meinaako louhosmies Hyttinen, tohtori Hyttinenkö ryömii siitä alle? Mietin, ei mennään. Et sinä tuosta. Mennään kohta, kun tulee hyvä paikka. Kaadun tähän vielä. Silmä koukkuu. Ja noin vain mies yli laidan. On se ketterä kaveri. Akille. Semmonen havainto täältä, että kyllä on roskaa jätetty tähän ajan varteen. Juomatölkkiä ja toisella puolella aitaakin niin jotakin nuuskapurkkia siellä mättäällä. Niin ei kyllä ymmärretä tätä hommaa, että jos ne jaksaa täytenä kantaa tänne, niin miksei niitä voi viedä pois. Meillä ainakin on kaikki roskat matkassa. Jotenkin hölmöä hommaa. No niin, tässä on tämä portti, mistä mentiin silloin tullessa. Suosittelen kyllä, jos Siulalle suuntaatte, niin kääntykää vasta tuolta sitten vähän myöhemmin. Tai jos menette tästä, niin vähintäänkin sitten kannattaa aika vahvasti ensin mennä itään ennen kuin lähtee tavoittelemaan sitä jaurua. Helpompi oli tuolta, mistä me tultiin nyt. Vaikka sataa vettä, niin ei ota kyllä edes pannua. Meillä menee aivan hyvin. Kyllä. Mites Hoopi, onko kengät märät? No ei sille. Ei sille.
Kävin vähän kontilla. Juu, pikkusen otit nelinkontin keskellä suota. Mä tulin niin sanotusti pesäpallotermeen, niin syöksyen kotiin. Juu, näytti hyvältä. Ei kerennyt nähdä mikä se oli. Joku haukka. Lähtikö se lentoon? Lähti. Tossa. Se on jonkun latvastahan se on. Niin jo. Se menee. Lähti. Iso haukka. Kato. Tosi iso haukka. Sitä mä mietin, että ihme kun näitä ei täällä ole. No niin. Eilen kävi sitten sillä lailla, että tultiin siihen autolle, niin ei siinä mennyt montakaan minuuttia, niin alkoi aika jäätävä kylmä rankkasade. Ja tarkoitus oli jäädä siihen vielä telttaan, mutta sitten se alkoi tuntua, että on aika märkä. Niin sitten päätettiin, että lähdetään ajelemaan ja ajettiin sitten Hissukseen se vaikea tie siitä. Ja nyt ollaan oltu sitten hotellissa yö ja nyt ollaan jo aika pitkällä tässä kotejamme kohti. Mutta hieno reissu kerta kaikkiaan ja kannatti käydä ja tosi hienoja paikkoja. Tuo Marivaara ehkä lähtöpaikkana, niin ymmärrän sen, että moni sanoo, että ei enää ikinä, koska oli aika märkää niin kuin molempiin suuntiin. Mutta toisaalta sitten niin siitä pääsee aika nopeasti sinne ytimeen ja Jaurujoelle esimerkiksi, että sinne jos haluaa nopeasti, niin siinä mielessä kyllä suosittelen. Mutta miten HP, kannattiko lähteä? No ehdottomasti. Siis kyllähän toi upea reissu ja justiin toi semmoinen niinku, ehkä niinku, tietysti meilläkin kun ne päivät vaihteli vähän minkälaista menoa oli, niin se oli oma juttunsa niinku fyysisesti, mutta on toi niinku henkisesti aika monen pläjäys, kun tajuat, että ei tosiaan kännykkä kuulu ja oot oikeesti niinku keskellä ei mitään. Ja tietysti tälleen kun itse ei tiedä yhtään, että minne se matka vei, niin se oli aina tietysti hauskaa, kun sitten ties suurin piirtein, mikä se meidän päivätavoite on ja sitten, että mitä sieltä tulee sitten askelmien jälkeen vastaan. Mutta oli tosi upeita paikkoja ja just nää sauna varsinkin jäi mieleen ja se tunturi, että ne oli varmaan upeimmat. Joo, ja nyt on eka tehty. Hyvin kyllä pärjäsit ja hyvin pärjättiin, että kaikki meni kyllä hyvin. Mutta eipä mitään, me ajellaan kotiin ja laitahan kommenttia, jos jotakin kysyttävää tästä reitistä tai mistä tahansa muusta tai jotakin muuta sanottavaa. Mut suosittelen kyllä itsekin lähteä, että rohkeasti kokeilee, että
jos Joo. vaan vähänkin mieli tekee, niin on kokemus. Kyllä, mutta näihin kuviin. Kiitos